kotaas. Joo, mutta mä lupaan, että on viimeinen kerta. Mutta äiti olisi kyllä ihan varmaan lainannut. Niin. Niinhän se olisi. No, paljonko sä tarvitset? No vuokra pitäisi maksaa se ainakin 200-400 ehkä. Se menee ihan just oikeasti ulosottoon. Joo, uskotaan. No, anna tänne. Sulla on... No joo, ei sulla ole kuin 200. Yes, kiitos. Niin otitko sä sen 200? Joo. Mulla ei jäänyt tänne mitään. No onhan sulla käteisellä jotain. Niin. No kai minä sillä sitten. Kyllä sä keksit. Mut hei, ihan oikeesti, sun pitää hakea kyllä tohon apua. No joo, mutta minä pitää oikeasti saada nää hoidettua ensin, että mä pääsen näistä. No, jäätkö syömään? Minun pitää oikeasti lähteä. No entäs kahvit? En mä, kiitos. Mut hei, kiitti näistä. Ei voi olla totta. Onks kaikki ihan ok? Joo, ei tästä mitään. Kaikki Okei. ihan okei. Hyvä. Hei, se on palkkapäivä ja perjantai. Niinpä onkin. Ja kuule, arvaas lapset on sopivasti Mikolla koko viikonlopun. Lähdetäänkö aftereille töiden jälkeen? No joo, todellakin hyvä idea. Joo, sori. Mä en kyllä pääse lähtemään. Älä nyt viitti, sä et ikinä lähde meidän kanssa mihinkään. Hei, come on. Oikeesti nytte. No, mennäänkö me sit kahdelle? Mennään vaan. Okei. No hei, Viideltä. nähdään viideltä. Joo. Yes. Jes, hyvä, moi. Mikä sulla on? Ai mikä mulla on? Sä tiedät tasan tarkkaan mikä mulla on. Kävin tänään kattoo tilin saldoa ja se näytti kuule 0 euroa. Ja mulla oli tänään palkkapäivä. Et arvaa miten nolo oli kun illalla työkaverit pyys kumpalle ja en voinut kuule lähteä kun ei ollut penniikään rahaa. Joo, mutta tää on sit meidän välinen asia. Tästä ei niinku kerrota muille. Tää on niinku meidän perheen välinen asia ja me pidetään se silleen. Tiedätkö, kun mä en jaksais enää valehella. Meidän on pakko kertoa tästä sun isälle. Joo, ei silleen ei kyllä varmaan ainakaan kerrota. Siis sä et tiedä paljon minua hävettää, jos tää asia leviää muille. Tää on meidän välinen asia ja mä en tiedä oikeasti mitä me teen itselläni, jos tää leviää tää keissi. Joo, no, anteeksi.